Valeuutinen on teksti, joka näyttää oikealta uutiselta, mutta joka ei ole sitä. Valeuutinen on nimensä mukaisesti pelkkää valetta. Kone voi oppia tunnistaa erilaisia tekstejä esimerkkien perusteella. Sitä sanotaan tekstin luokitteluksi. Esimerkiksi teksteihin on merkitty niiden luokka, niin kuin vaikka rakkausruno, uutinen tai käyttöohje. Ja näiden esimerkkien avulla kone oppii tunnistamaan luokat myöskin uusille teksteille. Sama menetelmä voisi toimia myöskin valeuutisten tunnistamiseen. Tarvitaan ainakin paljon tekstejä, jotka me tiedetään valeuutisiksi, ja paljon tekstejä, jotka me tiedetään oikeiksi uutisiksi. Koneen kannalta haastavaa voi kuitenkin olla, jos esimerkki ja aiheet on tosi yksipuolisia. Jos kaikki esimerkki valeuutiset vaikka käsittelee pelkästään presidentti Trumpia, koneen voi olla hankala tunnistaa valeuutista, joka käsittelee vaikka Turun toriparkkia. Toisaalta koneen eduksi täytyy sanoa, että toisin kuin ihmislukija, kone ei syytä valeuutiseksi jotain uutista vaan sen perusteella, että kone ei tykkäisi siitä tai että se olisi koneen mielestä ärsyttävä, vaan koneen päätös perustuu pelkästään sille syötettyihin esimerkkeihin. Ja ehkä tulevaisuudessa kone oppisikin valeuutiset tunnistamaan.